Perttu Koljonen, terve. Moro. No niin, sä oot ihan uusi kasvo KV miesten edustusjoukkueessa. Kerro vähän itsestäsi. Joo, eli Koljosen Perttu Lahdesta. Siellä on pelannut juniorina Hollolan urheilijoissa, B-junnuissa ja C-junnuissa, ja sieltä sitten siirryin Lammin salibändiin miesten joukkueeseen. Silloin pelasi miesten kakkosdivisioonaa. Siinä pari kautta, sitten noustiin ykkösdivariin, siinä yksi kausi ja sitten tänne Tampereelle. No. 18 vuotta ja pekeks voi kutsua. Siksi kun ne sanoo sulle tuolla kopissakin. Joo. No kyllähän mun vahvuudet on tuo aika selkeästi tuo hyökkäys päässä, että varmaan laukaus ja syöttötaito ja ehkä pelikäsitys. Puolustuspäässä on hommia vielä aika pirusti tehtävänä. No kyllä nyt tehnyt reeneissä on ja muutama harkkapelikin pelattu, niin onhan se vauhti ihan erilainen niin kuin divari- ja junnupeleihin nähden. Ja on se muutenkin vähän erilaista, se peli fiksumpaa ja tällaista, mutta kyllä se siinä vauhdissa on varmaan se suurin ero. Tuossa Indians-pelissä meni ihan hyvin Salmaan Sampan kanssa ja Revon Mikon kanssa. Siinä meni ihan hyvin. Kyllä joo, tähtäin on pääasiassa miesten peleissä, mutta innolla kyllä menen pelaamaan niitäkin pelejä. Että tosiaan ANS mä en ole ikinä pelannut. Niin. Paljon maaleja, vauhtia, vaarallisia tilanteita vai joo, mitä? Joo, näin, on luvassa. Kaikkia jännittävää. Joo. No, me nähdään sitten kauden aikana, että minkälaisia otteita ei, mutta kun onnea matkaa ja jep. Tsemppiä. Kiitos. Kiitos.